palaa se nyt kerran. Hai. Hyvä! Hieno tyttö, onpa taitava, kiitos. Oliko ällö? Joten valaa. Hyvä. No, tehdään jostain. Kai tässä mikä ranta on. Kyllä on tosta enemmän. Vala tänne. Vala. Et varmaan heitä kauhean kauan. Joo, tuossa on ihan kyllä. Vaikka se on ihan korkea. Istu. Vastapa. Hai. Hai. Ei! Hai. Hai. Hyvä! Hieno tyttö, onpa taitava. Näin. Vau! Hienosti. Käsitellä. Hyvä. Kiitos. Olipa taitava. Hyvä. Tehdään vielä toinen. Istu. Hei, se hakittiin. Sain sen. Joo. Odota. Heitä. Kvak. Hai. Hyvä! Taitava tyttö. Hienosti. Wow. Hyvä. Hyvä. Hieno tyttö, kiitos. Yeah. Palkitsee sut Hyvä. kastelemalla. Sehän meni ihan hyvin. Nyt kun me saadaan vielä ilman pelastusliivejä. Ei tarvitse Eikö sitä voisi viedä taippareihin pelastus?